Hei, joo, kuinka? No juu. Tässä on siis Markus. Moi. Moi, kiva kun tulit tänne. Nyt me voitais puhua vähän festivaaleista. Saanko mä nyt ottaa kengät pois? Onko nuo kengät semmoset, mitkä voisit laittaa jonnekin festareille? No ne on ollut ainakin melko monilla festareilla. No ainakin nämä korkolaput näyttää vähän siltä. Ja pohojakin on kyllä. Ne on jossain käynyt. Justiin näytin suutarille, vaan se sanoo, että nakkaa perkeleen. Lepikko jo tuommoiset. No tuolla Kuustokissa, mihin me ollaan molemmat menossa, niin on tosi paljon erilaisia artisteja. Aiotko nääkin tulla siihen? Totta kai. Ja ketä odotat eniten tai onko sulla jotain lempparia? Ketä oot menossa katsomaan? En minä oota ketään ainakaan siltä musiikilta, kun nyt koetaan muistaa, että on korvat luvat mukaan. Niin vaan minun mielestä tällä Kuustokin touhullahan ei ole musiikin kanssa mitään tekemistä. Millaista musiikkia siellä sun mielestä sitten pitäisi olla? Kuustokissa? No en minä usko, että sillä minun musiikin menestys. Pumppaa, tangua, valssia. Okei. Pitäis variokuustokki siihen vähän matkan päähän perustaa. No etkö se vois perustaa? No eihän minä melkein yksin perkele. Sun pitää muuttaa kirjas tänne ja Pentti Kumpulainen olisi tietenkin pääesiintyjä ja sitten näitä muita. No se helvetin Tänikin pakotettas. Eli Tänistä tykkäät myös? En mä tykkää pojista. Niin ainoa, joka on näistä uuden ajan laulajista, jota mä tikkaan, on tämä tietänä, ja se on jo 44-vuotias ukko, tämä Janne Hurme, kirje ja tuhkatimantti. Janne Hurme? Niin, se. Ne on kyllä uuden aikaiseksi. Myrskyrepipuita taivassa lamoi. Niin, onko se hän? On. Mites toi Kaija K. tai Anna Puu? Ei, anteeksi, ei. Anteeksi Kaija K. ja Anna Puu, mutta ei saatana. Mä en niinku siejä sitä suorastaan. Näistä uudemmista niin joku Laura Voutilainen jonakin menisi, kun se... Mutta ei Anneli Mattila, kun Anneli Kätkä, mutta sekin laulaa vaan niitä vanha-aikaisia lauluja, joita mä tikkaan. Eli nyt Varjokuustokissa, minkä sinä ja minä järjestettäisiin, niin siellä esiintyisi Pentti Kumpulainen, Dani ja... Niin ja tietenkin Reteerikin, mutta eikä ne kaikki lähti sinne kuitenkaan. Niin. Veikkaatko, että olisi kävijöitä? Ois. Aivan varmaan. Olisiko hyvät artistit? Niin. Mitäs niin tykkäät sä JVG:stä? Tiedätkö Jare ja Ville Kalle? En. Liittyykö se jotenkin autoihin? Onko se joku AMG tai ABS tai ASR tai... Niin suomalainen. Nää on huonompakin kuultu, että eihän tuo niin tuoda. Ootko ikinä kuljettanut alkoholia festarialueelle salaa? En. Älä valehtele. En valehtele, kun ei se vastaa tarkoitustaan semmonen homma. Se on nykyään niin halapaa tuo alkoholi, ettei sitä tarvitse olla kuljettaa. Noniin. No sitähän mä voin kertoa sulle. Voi. Näin kahden kesken. Mäkään en oo, mutta mulla on pari kaveria, jotka on tehnyt niin. He laitto pienen semmoisen pikkusen viinapullon pään päälle ja kiinnitti sen jollakin hiusjutuilla ja laitto siihen tämmöisen hatun päälle. Mulla oli nuorena poikana rosto, niin mä tajan ostaa rosto. Mä en kyllä tiedä mikä se on, mutta... Se on semmoinen tyylikäs ränksinatraattu. Missä semmoinen pikkunen nauha menee ympärille. Semmoisen nostat nyt. Ja hei, tiedätkö mitä? Melkein joka ikisillä festareilla, missä mä oon käynyt, niin siellä kyllä on semmoisia kojuja, missä myydään kaiken maailman rekvisiittaa. Ja ne ei oo ees kalliita. Oho, tuohan on tyylikäs, paitsi että joo, tuohan on perkeleen paljon parempi. Kato, kun ei näky tuo kalju, tuohan on hieno. Ennen kuin lopetellaan ja sanotaan moika tonne kameralle, niin haluatko sanoa jonkun niille, jotka nyt suuntaa ekaa kertaa festareille? Äläkää oloko liikapäissä. Äläkäkä menkö yksinään ollenkaan, menkää hyvällä porukalla, että on semmosia mukana, jotka on ennenkin ollut, että ne pitää tehdä huolen. Toi oli tosi hyvin sanottu. Joo. Hei, me ollaan molemmat siis tosiaan tulossa Kuustokkiin tänä kesänä. Jos pongaatte meitä siellä, niin tulkaahan moikkaamaan. Eikö niin, että saa tulla moikkaamaan? Saa. Hyvä. Nähdään Kuustokissa. Joo. Moikka. Sen